Minä olen Aimo Virtanen, Varastien kolmanneksi tunnetuin maalintekijä. Siis näytti jalkapalloilijoiden jälkeen. He tosi tienaa paremmin. Tämä maalin aloitus alkoi vuonna 1959, kun vanhempani ostivat meidän kotitalon pari vuotta aikaisemmin maalia, joka oli, saanko sanoa, täyttä sitä. Mietin, jos tuollaista sitä pystyy tekemään ja myymään, kai sitä pystyy tekemään parempaakin. Luin kaiken saatavilla olevan kirjallisuuden maalista, haastattelin kaikki käsille saamani maalimestarit. Ja sitten, no rahaa ei ollut. Hakkasin kirveellä vanha 50 öljytynäri halkia, levitin ne reunat. Forsmanin veljeksi oli hitsausvehkeet, sain siihen päähitsattua palat. Ja sitten tein varista putkinipasta niin boksin, ostin 60 senttiä verrettyä 16 mm akseliin, se oli kallis. Ja sitten muutaman häkeenpiikki rumukasasta sinne akseliin ja sitten sorvasin lastulevystä siihen ihnapyörään. Vanhan keittiöpuulaatikon päälle savusana-ullakolle ja äitimarin kurkkuman vesipumpusta 2-hevosvoimainen Clinton bensiinimoottori pyörittämään. Parista rumukapasta löytämistäni laipasta ja polkupyörän keskiöstä rakensin sellaisen hiertimen, joka siis hierti sen maalin. Ja sitten tein maalia, panin maaseudun tulevaisuuden ilmoituksen myytävänä lievästi sävyvirheellistä ulkoisen öljymaalia. Mä en tiedä, minkä väristä siitä tulee. No sitten alkoi tulla tilauksen, tuli kirjalla siihen aikaan vuonna 1959, aika reippaasti. Sitten tuli kiire. Menin Turussa oleva Linnankaro oli Suomen veressä tehtaan myymälä ja sain sieltä muutaman tynnyrin pellavaöljyvernissaa ja lyijyoksidia. Ja tästä rehellisestä naamasta on ollut paljon hyötyä. Antoi mulle laskun, koska ostaa sieltä mitään. Teräshollista sain titanioksidia ja mitä muuta aineita sitten tuli sieltä sun täältä. Ja tein maalit ja muistan vielä, kun varaustaa hanaa siihen tynnyriin, mä otin sen tulpan pois ja päästi vanhan kurkkupurkkiin ja kaasi siihen hiertimeen, joka sitten hiersi sen. Ja ensimmäisenä kesänä tein siinä yli 30 000 kilomaalia.